niin jäi tuossa äsken tilanteen takia vähän sanat kesken ja sitä piti sanoa, että molemmat... Nyt on Alisu Suores tekee maali! Alisu Suores pistää pallon pussiin, heti otti Lahti. Pistää Ahoselle, joka maassa tällä hetkellä. Sieltä Pekko Rosenberg ottaa pallon pois. Laittaa hyvin keskelle Lumivaaralle ja siitä Pekko Rosenberg! Nyt tulee